Hyvää Tapanin päivää. Mä olin tuossa Lasipalatsilla äsken, kun kävin S-Marketissa. Tuli siihen pihalle röökille ja siinä oli jotain semmosia hirveen nuoria tyttöjä, ne oli ehkä jotain 17. Sitten mä kuuntelin niitä juttuja, kun mä menin skeffeen siinä, nekin veti röökiin, niin siinä vieressä. Niin ne sanoi, että meidän porukoissa niinku hevosella on yleensä niinku tallinimi, mut sit myös makuuhuoneen nimi. Joka päivä oppii jotain uutta turrikulttuurista. Mut joo, katsotaan mitäs tosta tuli ostettua. Kauppakassivideo. No mä ostin viiniä, markettiviiniä, delaviinaa. Kyllähän mä sitä nyt ostin. Ei tää nyt litrainen oo. Siis silleen, elämä on vaan välillä vähän niinku silleen ikävää, että kyllä se suruu pitää juoda. Voitais tehdä vaikka pikku makutesti, että miten se niinku... Aika ryhdikäs avomeri. Paskalta maistuu. Sitten herneitä. Kato, mutsi heitti tos loput joulukinkut mulle. Niin mä ajattelin, että sitä on tullut tossa vedettyä kuitenkin pari kiloa melkein mutsin luona. Niin mä ajattelin, että nyt mä pääsin himaan, niin mä voisin laittaa hernekeet tonne loput kinkut. Niin sehän on vitu kova. Pitää laittaa tänään melkein veteen noin lillumaan, niin tulee hyvä. Sitten on yksi olut. Mä itse asiassa ostin 2, mutta mä venailen tätä kuvaajaa tossa. Oltais menossa kapakkaa kohta. Niin mä ostin 2 bisseä, mutta sit tossa odotellessa mä näin semmosen niin surullisen kasvoisen niinku pullojen keräjä, että ne on kuitenkin kollegoita ne pullojen keräjät, niin sillä on niin jotenkin ystävälliset ja traagiset kasvot, että mä olin silleen, vittu toi kaveri kaipaa bissejä. Koska ite kun kerää pulloja, niin sä et voi muuta toivoa kuin, että joku ihan randomi vaan tulisi sanoa silleen, että ota bisse. Ja sit tiedätkö, kun mä heitin sille se bisse, niin vittu se oli tyytyväinen se äijä. En mä edes kaivannut mitään kiitosta, vaan niinku se ilme, kun se muuttui, kun se sai sen oluen, niin se oli niin fresh. Yksi olut. Meirami on vähän semmonen niinku, että mä en edes oikein tiedä miltä se maistuu silleen pelkällään, mutta faija vainaa aina laittoi hernekeittoon sitä meiramia, että se jotenkin niinku ilmeisesti kuuluu siihen. Niin vois kyllä niinku melkein tehdä makutesti, miltä meirami edes maistuu. Jos faija laittoi sitä hernekeittoa ja kaikki muutkin laittaa, niin tavallaan eikä se voi kovin paha olla sitten. Vois maistaa. Työturvallisuuskortti. No, joo jees. Kyllä tuo varmaan hernekeittoa menee. Sitten, mitäs muuta? Porkkana. Sopii hernekeittoon. Tai sit siitä voi tehdä semmosen bongi pesä, jos sä teet hätäri. Ja sä voit tehdä tosta bongipesä, mikä hohtaa pimeässä, semmoista oranssia valoa. Ja sit sä voit mässyä just niinku syödä se tai tunkea perseeseen. Sipuleita. Onkohan se monikko nyt ihan oikein? Mä en oo ihan varma. Sipuleita. 4 sipuleita. Sipuleita. Ja sitten 2 kiloa sokeria, koska mä meinasin, että pitää varmaan tehdä kiljuu 10 litraa. Koska elämä ei ole välillä vaan pelkästään ikävää, vaan elämä on oikeastaan vankila. Ja siellä vankila ruokajonossa ne kattoo ne tatuoidut United Brotherhood-ukot sua, et veitsiä
luteita, kaikkea kurjuutta hirveä määrä. Elämä on vankila. Ei siihen oikein yksi delaviina tai yksi mies. Ei siihen oikein pääse väliin niin kuin muuttamaan sitä. Että se on. Elämä on vähän semmonen paikka. Se on. Eikö? Joo, poikki.